Tervehdys kaikille, se on Kaspe täällä ja nyt mä ajattelin, että mä esittelen teille, koska mä tässä nyt on noin muutaman tunnin, vähintään muutaman tunnin, oisko nyt itse asiassa vähän kauemmin, varmaan joku 5 tuntia rakentanut tätä tämmöstä rautafarmia ja mä katsoin itse asiassa YouTubesta siihen pienen tutoriaalin. Mä sanon teille sen kaverin ton käyttäjä tai nikki, niin Overlooked Ent on se kaverin nimi ja katoin sen rautafarmi tutoriaali ja mä sitten tein oikeastaan siitä mallista, mutta sitten lisäsin vähän omaa juttua tohon, eli periaatteessa toi rautafarmin runko on vähän niin kuin otettu siitä, mutta kaikki toi tos ympärillä ja toi sit toi tappohomma tuo, minkä mä näytän, tai toi, et saa noi rautaharkot noista rautapatsaista, niin se on sitten, mä en oo ihan varma, onks niillä joku oikeakin nimi, joku muu kuin rautapatsas, mutta anyways, niin sen systeemin mä tein tossa äsken taikka tämän parin muutaman tunnin aikana, mutta tässä se nyt niin kuin on aika kolossaalinen taikka tommonen massiivinen rakennelma. Täältä se näyttää niin kuin yläilmoista. Et siellä on tota noin niin, mä en tiedä, ootte sä tehnyt rautafarmeja Minecraftissa niin kuin noin yleensä, mutta tota se periaate, mitä se toimii, tonne tulee kyläläisiä tonne sivuun. Sitten tähän keskelle tähän laitetaan monta ovea, niin kuin näette tuon noita ovia. Niin sitten tavallaan tää peli luulee, tai ajattelee, että tässä on nyt kylä. Ja sitten tähän kylän keskelle spavnaa noita rautapatsaita, eli ne spavnaa sitten tähän. Ja tähän kun spavnaa, niin tää vesihän sitten vie tonne keskelle. Ja siitä ne sitten tippuu tonne noin. Siellä näyttää olevankin pari. Pari, se onkin hyvä. Mä voin näyttää teille tota mun eliminointikonetta tuolla alhaalla. Mutta tän näköinen systeemi ja tässä on sitten vaan niinku muuten vaan runko tehty ja tuon me voidaan mennä ihan tuolta sisäänkäynniltä. Annetaan vähän persuksille vauhtia zombille tossa matkalla, mutta tästä mennään sisään. Tää on tosiaan, mä tein tän sen takia täällä luovassa tilassa, koska mä halusin vähän katsoa, että minkälaisen mä voin tästä tehdä. Ja että toimiiko se ihan varmasti sitten, ja näyttäisi toimivan. Eli nyt mä voin näyttää, mulle ei ole tavaraluettelossa mitään, niin katsotaan miten me saadaan tosta. Siellä on nyt vaan pari, mutta parhaimmillaan sinne voi olla spavannut joku 4 noita rautajättiläisiä. Mutta katsotaan, miten me saadaan sitä rautaharkkoja tästä sisään. Tässä on tämmönen vesialue ympärillä, ihan muuten vaan en tiedä miksi. Näin koristeellinenhan siitä ei varmastikaan tuu siitä mun ensimmäistä, jonka mä teen sitten survival moodissa, mutta tästä nyt pysty tekemään, koska täällä on kaikki noi resources, eli mitä ne nyt on? Mitä on resources? Sanokaa nyt. No. Niin kuin kaikki tavarat on valmiina. Siellä näette pari rautajättiläistä kyttää. Mulla on tossa tommoset männät, jotka pitää sitten ton laavan tuolla. Ja kohta näette kuinka sitten se laava eliminoi noin rautajättiläiset, ja sitten saadaan siitä rautaharkkoa, mutta tän näköinen tää on sisältä, ei sen kummempi. Tossa kyltti rautaa tästä vivusta, painetaan se, sieltä tulee laava. Niin kuin näette, niin laava tulee tohon noin ja kaverit alkaa saamaan kyytiä. Täältä näkee hyvin kanssa. No, mihin se tavara tippuu, niin totta kai täällä täytyy sitten olla sisäänkäynti, että me voidaan käydä hakemaan se tavara. Ja periaatteessa täältä saa myös ruusuja. Mä voin tulla tähän näin ja ottaa kaiken tavaran, mitä tänne tippuu.
tuolta. No, miksi tässä on kylttiä, niin sen takia, että toi laava ei tipu tänne alas. Mä sain paljon vinkkejä tästä myös mun yhdeltä luokkalaiselta kaikista näistä, mitä voi käyttää, miten niin. Niin tosiaan sen takia on kyltti, ettei toi laava tipu tänne alas ja sit se tavara tippuu tähän. Ja no, piru olisi voinut ensin näyttää, että no, katsotaan jos sinne spawnais vielä tässä tän aikana. Mennään laittamaan toi kiinni noi sylinterit, niin sieltä lähtee sit laava pois. Ja tosiaan niin kun, nyt siinä on hämähäkki kiipeämässä kauhean lähellä. Sinne meni. Tapetaas täällä. Täällä ei monsterit. Tästä voisi tehdä tietysti vähän suojasemma. Tästä sisäalueestakin sit siellä survivalissa, mutta tosiaan toi noi pitää noi männät tossa ton laava ja sit se tulee valuu tavallaan noiden kylttien päällä tohon noin. Ja ne kyltit tolla puolella estää myös sen, mennään sit tonne, että sen, että ne ei pääse, ja ne on muutenkin ne on korkeampia kuin kaksi palikkaa noi rautajätit, niin ne ei sit pääse tänne tuleen, niin täältä voi sit helposti käydä kerään, ja tästä ulottuu joka kohtaan täällä meidän pikku rauta-astiassa, mihin sitten kaikki raudat tippuu. Mut tän näkönen tää on. Tästä mä voin vielä näyttää, kuinka se valuu se. Sinne valuu. Ja voidaan vielä käydä kattoo itse asiassa. Tuolta, eiks me käytykin siellä? No, anyways, tossa nyt näkyy, kuinka se on toi laava tossa. Elikkä se ei tosiaan pääse tippuun tosta noin sitten mihinkään. Ja tän näkönen setti. Tän mä aion sit survivalis tehdä jotenkin jossain vaiheessa. Mutta Katotaan missä vaiheessa ja minkä näköinen siitä tulee, koska tähän tarvii aika paljon palikkaa. Niin kuin näette, niin tässä on todella paljon niin kuin todella paljon rakentamista, eikä varmaan ihan hetkessä tuu rakennettua. Tällähän tää on helpompi, kun on kaikki resurssit valmiina, niin voi vaan sitten pistää menee, mutta katotaan, jos mä olisin tässä näin ja tonne spawnais semmonen rautapatsas, niin näkisitte tavallaan, että miten se sitten, no eihän se muuta kuin liivut tosta, mutta näkisitte kuitenkin, että miten tää tavallaan sit toimii myös tää syöttösysteemi niille patsaille, mutta mä voin itse asiassa pikakelata, mä voin tässä vaikka idlata sen aikaa, kun se spawnaa, niin ei mitään, meikäläisen puolesta kaikille oikein mahtavat päivänjatkot ja se vielä tosiaan, että 8 sieltä näytti tulevan. 8 rautaharkkoa, 3 ruusua. Se on itse asiassa aika hyvin. Se on aika hyvin, mutta joo. Anyways, meikäläisen puolesta kaikille oikein mahtavat päivänjatkot ja se on morjesta, moi!